Kyllä. Pitää ottaa niin jämystin nämä viralliset kuviot ja sen jälkeen voidaan sitä seurustaa. Niin. No, aloitetaan tästä laukauspelottomuudesta, niin laukaus kokemattomaksi 2 plussalle. Joo. Niin, että sen verran siitä tuli sitä säpsyä kuitenkin. Niin, mutta tärkeintä, että positiivisella alueella mennään, että ei ole miinuksia siitä. Joo. Luoksepäästävyys, no se on +2A. Luoksepäästävä aavistuksen pidättyä, niin kyllä se vähän valikoi seuransa, ettei se nyt ensimmäisenä tule sanoa, että moromaa hillaa, kuka sä olet. No joo, ei todellakaan. Että on vähän tällainen valikoiva seuransa suhteen. Joo. Kovuus, miten ikävät asiat muistetaan, niin +1, hieman pehmeä. Kyllä se näkyy täällä kaikkialla, että se vähän ja sitten pimeässäkin siinä tuli sitä, että siellä joku pieni risaus kuului, niin se sen jälkeen tuli varovaisemmaksi ja muuta. Joo. Sitten tämä huomiokyky, tarkkaavaisuus, temperamenttiosio, niin +2, kohtuullisen vilkas, eli ei se ihan suunapäänä ole joka paikkaan niin reagoimassa muuta, paitsi niissä, missä se voi käyttää terävyyttä ja tällaista aggressioa, että niissä se oli hyvin topakkana, mutta tällä lailla muu elämä, niin niissä se on, että hohojaa, jotain tapahtuu, ai niin jotain tosiaan tapahtuu. Niin, joo. Kelkalla varsinkin näkyy sen, että ei se niin säpäkästi ota kantaa, että pieni tuumailutauko tulee siinä. Joo. Hermot, no se näkyy, sillä on ihan normaalit hermot, ettei sillä sinänsä hermoissa mitään vikaa ole, mutta näkyy, että se niinku kuormat rupesi näkymään siinä tässä lopussa, että se rupesi vähän säpsyilemään. Tässä se säpsyili vähän sen jo. Joo. Niin arvosana on tuolla kohdassa +1B, eli hermostuneen pyrkimyksin, eli se on se entinen +1, hieman rauhaton, mutta siinä on ne pyrkimykset siihen, että se vähän säpsyilee, niin se on erotettu tuohon sitten tuohon arvosanaan B. Joo. Taisteluhalu, no leikissähän se ei ollut kuin pientä, että se juoksee tai ottaa tavoittelee, mutta sitten se taisteli ihan helkkati hienosti tuossa kelkalla, kun näki, että se pelotti niin maan pirusti, niin sehän tuli mäyräkoira ja sen oli pakko tulla tökkäämään nenällään sitä, että kyllä sinne sitä taistelua on. Ja sitten se vastustaa myös näitä uhkia, niissä se on vahva, eli nyt puolustushalua kun ajatellaan, siinä se taistelee, seinällä se taistelee, eli se vastustelee tällaisia uhkia kyllä ihan sujuvasti, vaikka se ei niin tykkää leukojaan käyttää repimisleikkeihin vieraiden kanssa ainakaan, eikä se nyt sunkaan kanssa nyt ihan kaikkea tässä esittänyt, mutta kuitenkin sitä taisteluhalua on pienen verran. Puolustushalu, no katsottiin, että se on +2 suuri, mutta se on hillitty, koska sitä pystyy koskemaan sen hyökkäyksen jälkeen. Ei tarvi mitään pitkiä palautumisaikoja. Ja terävyys on kans +2 suuri, ilman jäljelle jäävää hyökkäysoloa. Toivottavasti sait sen hymyt nauhalle. Johon En tiedä, tuliko. Toivottavasti. Se oli nimittäin niin pyhää vihaa täällä tuossa seinällä, että se oli niin tosissaan, että hittoa, että tuut tänne, niin mä tapaan, jos tuut huonoilla aikeilla. Mutta sitten kun hyökkäys lopetetaan, se pystyy noloamaan. Ei siinä tule sitä, että se tulee näpsimään takapäin. Okei, no se oli kaikkein isoin, mitä mä pelkäsin, oli se, että ei ole mitään jäljelle jääviä hyökkäyshaluja. Se on sillä lailla reilu, että se näyttää, kun häntä pänniin. Hyvä Hilla. Mutta sitten kun se homma on nollattu, niin se on sitten ihan fine. Sitten toi toimintakyky, niin arvosana siitä +1B, kohtuullisen pieni. Eli siinä sitä arvosanaa tuohon B-vaihtoehtoon laski oikeastaan toi pimeä huone. Se oli sellainen, mikä oli vähän huonompi osa noista, koska se toimii ihan kohtuullisesti kelkalla, se toimii ihan kohtuullisesti tuossa tai seinäkokeessa ja sitten tuossa puolustushalun hyökkäyksessä, että sillä on ihan positiivinen toi toimintakyky, että kyllä sillä sitä on. Ja sitten kun näitä plussia ja miinuksia täällä laskettiin, ensin saatiin plussia 122, sitten tuosta taisteluhalun pienuudesta lähtee 10 pistettä pois, niin kotiin vietäväksi sellaiset hälytyspisteet kuin 112. Eli se on suoritettu luonnetesti. Että aivan mainio. Mainio pikku hillakoirainen. On siinä joku arpi tuossa päässä. Joo, varmaan Ruusan kanssa ottanut vähän yhteyden. No katos vaan, on vähän saanut jotain. Te olette vähän keskustelleet neitokaiset sitten. Joo, se on rinnassakin joku Spider. Oi ei, mutta kyllä mä voin kuvitella, että tuolla luonteella mitä hänellä on, niin se voi olla, että siellä keskustellaan välillä. Niin, siellä on 12-vuotias samanlainen. Joo, niin että jos siellä on samanlainen tättähärä, joka ei jäädä periksi ollenkaan sit kuitenkaan, niin mut se sitten voi olla. Kauhean hyvin